Eikös tässä vaiheessa kuulu sanoa, että Jumalan armoa ja rauhaa? Joo. Meillä oli eilen Seinäjoella nuorten ilta ja siellä oli sitten tuolta Marttyyrien äänet sieltä järjestöstä sellainen nuorempi nainen, nuorisotyöntekijä heiltä niin pitämässä puheen ja se likka sitten siellä meille kertoi, että miten maailmalla julistetaan evankeliumia, kuinka se on paljon vaarallisempaa ja kuinka ihmisiä tapetaan sen vuoksi, että ne on kristittyjä, niin me ollaan aika onnellisessa asemassa, että me saadaan olla täällä kokoontua, eikä meidän tarvitse elää tuommoisen paineen alla. Mutta se ei ollut asia, mitä mä tulin kertomaan, vaan mä tulin kertomaan vähän todistusta omasta uskoontulosta ja sitten semmoisesta aiheesta, mitä Jumala laski mun sydämelle, kun mä rukoilin tämän kokouksen puolesta. Ja lähdetään liikkeelle. Mä oon Niklas Mäki-Paavola, 30 vuotta. Seinäjoelta, lähtöisin Kauhajoelta, mutta mä oon nyt Seinäjoella asunut 3 vuotta. Ja mä oon ollut muutamisen vuotta uskossa, 2 vuotta aika lailla tarkalleensa. Ja niin, sanotaan näin, että se on pelkkää Jumalan armoa ja rakkautta, että mä seison tässä nyt teidän edessä. Että on ollut sen verran värikäs elämä. Ja pohjustuksena ihan semmoinen, että mä tuun perheestä, missä kukaan ei ole uskossa. Eikä meidän suvussakaan ole kukaan uskossa. Että mä tuun ihan, niin kuin Seinäjoella sanotaan, että mä tuun pystymettästä. Mulla on sellainen lapsuus, että mä oon ensimmäisen kerran meinannut kuolla 7 vanhana. Mulle tuli sellainen verenmyrkytys, johonka niin huomattiin vähän liian myöhään ja mä olin siihen kuolla. Ja siellä samalla reissulla, kun mä oon sinne sairaalaan joutunut, niin mulla on tullut ensimmäisen kerran sellainen hylkäämisen kokemus. Mä oon ollut yksin siellä. Mä oon ollut kaikkien niiden asioiden kanssa yksin. Ja se ei ole ollut siitä kiinni, etteikö mun vanhemmat olisi halunnut pitää musta huolta, mutta mä oon ollut siellä ihan yksin ja mulla on tullut sellainen kokemus, että kukaan ei pidä musta huolta. Tämän kautta muhun on lapsena jo iskostunut sellainen jäätävä pelko ja ahdistus. Sellainen selittämätön olo, mitä mä en ole ennen uskoontuloa koskaan pystynyt selättämään, vaan mun vähän niin kuin juossut karkuun sitä. Hyvin samoihin aikoihin sitten kun mä oon siitä päässyt, niin mä näin kun nainen hukku. Se hukkui mun silmien edessä, mä en voinut tehdä mitään. Mä oon ollut pieni poika silloin ja mä oon seisonut uimarannalla ja nähnyt, että se nainen hukkuu ja mä en sisällä halusin tehdä jotain, mutta eihän mä voi tuommoisessa tilanteessa pystyä mihinkään muuhun kuin huutaa apua. Mun lapsuus on mennyt muutenkin aika paljon kuolemaan ympäröimänä, että mä oon ollut silloin hyvin pieni, kun mun tärkein ihminen paappa on kuollut ja se oli mulle jotenkin älyttömän kova paikka, kun melkein paappa on kasvattanut mut. Niin. Ja muutenkin se lapsuus oli silloin, niin meillä on ollut 2 vuoden aikana 7 hautajaiset. Ja se oli semmoista hautajaisesta hautajaisiin kulkemista. No vettä virtasi Kyrönjoessa siinä välissä ja mä olin 14-15 vaihteessa, niin joudun sairaalaan. Mulla oli sellainen keuhkosairaus, huomattiin mikä ei ollut hoitokeinoa. Mä makasin ensimmäiset 1,5 kuukautta sairaalassa niin, että lääkärit yritti ensin selvittää, että mitä me voidaan sulle tehdä. Mulle tehtiin 5 operaatiota ja ne yritti niin kuin selvittää, että mikä mun ongelma on ja onko siihen hoitokeinoa. 2 kuukautta myöhemmin niin sitten tuli Suomeen joku lääkäri, joka osasi sanoa, että hei, me löydettiin hoitokeino sulle, mutta siinä on vain huono puoli se, että me joudutaan tehdä 2 uutta, ihan uudenlaista operaatiota, mitä ei ole ennemmin tehty. Ja siinä on vain huono puoli se, että sä joudut olla täällä sairaalassa sen koko ajan ja siinä on kuukauden kuntoutus välissä, joudut opettelemaan hengittämään 2 kertaa uudestaan. Mä pääsin sairaalasta niiden operaatioiden jälkeen entistä ahdistuneempana ja levottomampana. Ja kun mä pääsin sieltä kotiin, niin mä rupesin käyttämään päihteitä, koska ei mulla ollut mitään muuta, mistä mä olisin voinut turvaa saada. Mä olin katkeroitunut, ahdistunut ja kaiken sen lisäksi niin rupesi väkivaltaisuus nousemaan musta pintaan.
Mä oon yläasteelta vielä selvinnyt, mutta kun ammattikouluun mä menin, niin mä jätin koulut kesken. Mä en pystynyt enää käymään koulussa, koska mä olin niin ahdistunut, että mä en pystynyt keskittymään mihinkään. Ainoastaan sen päihteiden alasena, niin mä pystyin jollain lailla olemaan rauhallinen. Kaveriporukat vaihtui jatkuvasti ja lopulta mä löysin itteni semmoisesta paikasta, mistä te voitte lukea elämänkertakirjoja. Mä oon liikkunut loppujen lopuksi moottoripyöräjengiläisten kanssa. Sieltä mä sain sitten semmoisen kohtaamisen, missä mä oon katsonut vierestä asioita, mitä mä en ikinä haluaisin nähdä. Ja silloin mä päätin, että mä heräsin, että mitä mä täällä teen. Mä lopetin päihteet hetkeksi ja muutin itteeni piiloon. Löysin tyttöystävä, joka oli uskossa. Hänen uskonsa oli omanlaistansa, mutta hän puhui mulle Jeesuksesta. Se oli ensimmäinen ihminen, joka kohtasi mut jollain lailla inhimillisesti ja katsomatta alaspäin. Ja mä muistan, kuinka se puhui mulle tosi usein Jeesuksesta. Kuitenkin me erottiin ja se paluu sinne samoille juurille, mistä mä olin noussut jo kerran vähän ylemmäs, niin mä palasin sinne samaa koloa ja entistä syvemmälle. Siellä mentiinkin sitten muutama vuosi ja mä yritin muutaman kerran nousta, mutta se oli aika lailla sellaista, että mä en oikein tiedä mikä mun motiivi siellä oli. Jälkikäteen ajateltuna, niin mä huomaan kuinka satoja eri tilanteita, kuinka Jumala on suojellut mua siellä. Kuinka se on pitänyt musta huolta, että mä oon päässyt edes hengissä kotiin. Lopulta mä olin niin huonossa kunnossa, että mä päätin, että nyt mä saan loppua ja mä teen itsemurhan. Mä en enää jaksanut ja ne ajatukset oli ihan joka päiväisiä. Se ajatus alkoi siitä, kun mä heräsin ja se loppui siihen, kun mä pistin silmät kiinni. Yhtenä marraskuisena iltana pari vuotta sitten mä ajelin Kauhajoelta Seinäjoelle, mä olin muuttanut jo Seinäjoelle silloin. Mä ajelin kotiin ja mä olin päättänyt, että Jalasjärvellä mä pysähdyn vielä P-paikalle. Ja siinä mä pysähdyin ja katsoin itteni taustapeilistä ja mä muistan, kun mä sanoin itselleen, että 28 vuotta ja nyt se loppuu. Hyvästelin itteeni. Mutta joku mun sisällä sitten vielä kuitenkin oli, että rukoile. Mä pistin kädet ristiin ja sanoin vain, että Jeesus, että jos sä oot, niin nyt on viimeinen hetki auttaa. Ei tullut mitään väri-ilmestyksiä, eikä näkyjä, eikä kokemuksia, eikä mitään, mutta mä ajoin kotiin sen sijasta, että mä olin päättänyt ajaa sinne mettään. Ja Jumala antoi mulle voimaa päivän kerralla. Ei 2 päivää, ei viikkoa, ei kuukautta, vaan joka päivälle. Mä tunsin, kuinka Jumala sanoi, että nyt opetellaan elämään tässä hetkessä. Koska mä olin aina elänyt, että no mä sitten kun mulla on tuo asia, niin sitten mä pystyn olla tässä. Sitten kun mulla on toi asia kunnossa, niin mä pystyn rauhoittumaan. Sitten kun mä pääsen päihteistä eroon, niin mä pystyn rauhoittumaan. Mutta Jumala sanoi, että ei. Että sä oot mun sylissä tommosena, kun sä oot. Ja me opetellaan näitä asioita. Ja heti, jos mä yritin mennä huomiseen, niin sellainen selittämätön ja käsittämätön ahdistus rupesi heti vyörymään päälle ja mä en päässyt siitä eroon muuta kuin nostamalla katseen Jeesukseen. Ja tämä on todistus siitä vain, että mä oon ainoastaan tässä sen takia, että Jeesus on mua auttanut. Jumala vapautti mut päihteistä hyvinkin nopeasti ja helposti. Se on vapauttunut mut muistakin asioista. Mutta ei yhtä nopeasti ja samalla lailla kuin päihteistä mä pystyin päihteet jättämään kerrasta. Se loppui siinä hetkessä, kun mä tulin uskoon. Jumala on tehnyt työtänsä mus joka osa-alueella, minkä mä oon suostunut sillä avaamaan. Se koputtaa edelleen useille ovien takana, mitä mun sisällä on, ja se sanoo, että pääsisinkö mä tuonnekin tulemaan. Ja saanko mä avata tuon oven ja katsoa tonne. Ja mä haluaisin tostakin vapauttaa. Ja se menee joka osa-alueen sisälle
ja tekee sen työnsä siellä, kun mä suostun itse sen sille avaamaan ja päästämään sen sinne. Mä rukoilin tämän kokouksen puolesta ja mä teen yövuorotöitä vain. Mä teen semmoisessa päihde- ja mielenterveyskuntoutusyksikössä yövuoroja. Mulla on siellä hyvin aikaa lukea sanaa ja rukoilla, niin mä rukoilin tämän kokouksen puolesta ja mä sitten Jumalalle sanoin, että laske mun sydämelle jotain, jos haluat, että mä sanon täällä. Ja mä sain 2 sanaa. Luota minuun. Niin kuin mä sanoin, että mun elämässä on ollut sellainen ahdistus ja pelko ja selittämätön tyhjyys. Ja se yksinäisyys, mikä mulla on ollut, minkä kanssa mä oon taistellut, niin se on jättänyt muun semmoiset jäljet, mitkä ei ole ihan heti lähtenyt. Ja Jumala koko ajan korjaa niitä. Jeesus koko ajan tekee sitä työtänsä siellä. Mun on ollut tosi vaikea luottaa ihmisiin. Mun on ollut tosi vaikea luottaa oikeastaan jopa itteenikin välillä. Ja se on ollut suurin syy, minkä takia mä oon mennyt sinne päihteisiin, koska kun mä oon käyttänyt päihteitä, niin mun ei ole tarvinnut miettiä sitä, että voinko mä luottaa kehenkään, koska mä voin luottaa siihen hetkeen, kun mä oon päihteiden alla, koska silloin mun ei tarvitse välittää siitä. Uskontulon jälkeen mulla oli viime syksynä tommonen erämaajakso. Se oli oikeastaan semmoinen jakso, mitä mä pelkäsin. Mä pelkäsin sitä, kun mä tulin uskoon, että mitä jos se kaikki palaa. Mitäs sitten mä teen, jos se ahdistus rupeaa taas kolkuttamaan siellä ovella? Ja se tuli. Ja se tuli vyöryä. Musta tuntui hetken, että Jeesus on kääntänyt mulle selä. Ja mä koin semmoista yksinäisyyttä. Ja mä vaivuin sinne oman kuoreni sisään taas. Synkimmällä hetkellä mä koin jopa jonkinlaista toivottomuutta. Yhtenä iltana mä olin polvillani maassa ja itkin ja huusin Jumalan puoleen, että miksi tämä tuska on taas mun päällä. No päiviä kului siinä ja mä tein muutamia valintoja ja päätöksiä, joita mä koin, että Jumala pyysi mua tekemään. No jälkikäteen mietittynä, niin Jumala on avannut näitä asioita ja mä oon miettinyt, että miksi tommonen tuskan taival tuli uudestaan, niin mä olen alkanut nostamaan katsetta pois, tai laskemaan katsetta pois Jeesuksesta omaan voimaani, hakemaan turvaa sen aikaisesta tyttöystävästä, jotenkin nostamaan sellaista, että mä en ottanut sitä turvaa, mä uskoin Jeesuksen ja rukoilin ja luin sanaa, mutta se tuntui semmoiselta kuivalta. Ja musta tuntui, että se oli just sen takia, koska mä en enää pitänyt sitä katsetta Jeesuksessa. Ja piti käydä tommonen syvä tuska taas läpi, että mä hoksasin sen, mitä Jumala haluaa mulle sanoa. Myöhemmin, kun mä käsittelin tätä asiaa itsekseni, niin Jumala oli jättänyt mun sydämelle tuon erämaajakson jälkeen semmoisen kysymyksen, että uskallatko sä luottaa muuhun? Yli omien tunteiden, omien ajatusten, omien suunnitelmien. Mun sydämen täytti sellaiset ajatukset ja kysymykset, että niin kuin Jumala olisi kysynyt multa, että ootko sä valmis luopumaan jostain sun omista suunnitelmista, että mun suunnitelmat vois toteutua? Haluatko sä luottaa muhun itsesi ja omien tunteiden sijasta? Ootko sä valmis seuraamaan mua, vaikka se maksaisi sulle asioita tai ihmisiä sun elämästä? Mä voin tähän ihan sanoa aluksi, että mä oon ollut niin epävarma ihminen koko elämäni ajan, että mun on pitänyt koko ajan olla vähän niin kuin kaikkien ihmisten mieleen. Ja sit kun mä en ole pystynyt olemaan sitä, niin sit mä oon vetäytynyt. Ja Jumala laski mun sydämelle tollon Raamatun kohdan, joka on ihan tuttu varmasti meille kaikille. Ja se on Matteuksen evankeliumista luvusta 6 ja 33. Vaan etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttansa, niin myös kaikki tämä teille annetaan. Jumala laski tuon kohdan mun sydämelle ja sanoi, että ota se ja niin kun mulla on tatuointeja kroppa täynnä, niin se sanoi, että tatuoi se sun sydämeen.
että etti ensin mua, niin mä annan sulle kaiken, mitä sä tarvitset. Ja tätä mä käsittelin, ja mun suhde Jumalaan aukesi ihan uudella tavalla. Ja mä vastasin Jumalalle sydämessäni, että mä oon valmis seuraamaan sua mihin vain. Ja mä oon valmis luopumaan ihmisistä ja asioista ja mistä vain, mutta mä tarvin sen rohkeuden vain sulta siihen. Mä oon valmis tekemään sen. Ja mä muistan nyt sen hetken, kun mä oon ollut polvillani siellä maassa. Ja mä mietin, että mitä eroa siinä on siihen, kun mä oon ollut ennen uskoontuloa tuskassani ja kun mä olin siinä maassa polvillani. Ennemmin tuskassani mä makasin jossain kolmion, jonkun kaverin asunnon sohvalla ja olin siellä ihan sekaisin. Niin nyt mä olin selvinpäin kotona polvillani Jumalan edessä ja pyysin, että auta mua. Mun sydämessä oli toivo, jota siellä ei ennemmin ollut. Tuon synkimmänkin hetken kohdalla mä oon tajunnut mun sydämessäni silti, että mihin mun toivo on. Mihinkä mun pitää nostaa katse. Ja Jeesus on meille Matteuksen evankeliumin viimeisessä luvussa, ihan viimeisessä lauseessa, jättänyt kohdan. Minä olen teidän kanssanne joka päivä maailman loppuun asti. Ja mä haluankin rohkaista, että jos täällä on joku ihminen, joka kokee tällä hetkellä sydämessänsä, että on erämaavaihe tai on sellainen kohta elämästä, missä on tuskaa tai pelkoa tai ahdistusta tai mitä tahansa, niin sulla on toivo. Sä oot oikeassa paikassa. Sä istut täällä kohtaamassa Jeesusta, meidän elävää Jumalaa, joka haluaa pitää susta huolen. Ja mä haluan tähän loppuun vielä sanoa, että Jeesus ei jätä. Hän pysyy. Hän tukee. Hän kantaa, mutta ei hylkää. Kiitos. Hyvää iltaa kaikille. Ihana, että saatiin vieraat tänne ja Vilman ylistys oli mahtavaa. Tai yhdessä Vilman kanssa saatiin ylistää tuo jotain sellaista, kun Jumala edessä tuolla lailla ollaan, niin tuntuu, että minulla ainakin semmoinen olo, että ei tiedä oikein kuinka pysyä nahoissansa. Mun teki mieli vähän ruveta tanssimaan, mutta yritin malttaa mieleni. Mutta kiva, kun tulitte tänne, myös kaikki muut. Ja ajattelin niin, että jos ihan hetki vielä rukoilla ja pyydetään, että Jumala oikein nyt niin kuin saisi puhua sen, mitä hän on ajatellut puhuvansa meille. Että jokainen meistä olisi siihen valmis ja ehkä meillä on joku semmoinen askel, minkä Jumala haluaa, että me voidaan elämässä ottaa. Ollaan kuultu erittäin hyvää sanomaa jo tuossa alussa. Jeesus, kiitos siitä, että saadaan olla tässä sinun edessäsi, Herra. Ja oikein rukoilen, että siunaat tämän tilaisuuden ihan loppuun asti. Ja auta niin, että me voidaan kokea, että nyt me ollaan sinun puhuttelussasi, Jeesus. Niin, että sinä voit sanoa niitä ajatuksia, Herra, mitä me tänään tarvitaan, Herra. Sä näet, että jokainen meistä on eri elämäntilanteissa, Jeesus. Ja erilaisia asioita, minkä kanssa me kukakin painitaan, Jeesus. Oikein rukoilen, että ilmestyt ja kosketat ja vaikutat, Herra Jeesus. Ja oikein johdata meidät siihen, että ei pelkästään tässä tilaisuudessa, vaan edelleen vielä tilaisuuden jälkeen ja huomenna ja ylihuomenna, Herra, saadaan olla sinun puhuttelussasi ja oikein viet meitä eteenpäin rakkaudessasi ja hyvyydessäsi, Jeesus. Kiitos, että olet täällä meidän keskellä, Herra. Ja kiitos, että saadaan tämä lopputilaisuuskin antaa sulle, jättää sun käsiin. Aamen. Mä oon tässä viimeisen
vähän reilu puolen vuoden aikana saanut olla yli 50 kodissa täällä Soinin alueella. Ja täytyy sanoa, että se on ollut jotenkin tosi rikastuttavaa ja ihanaa. On ollut tosi ihana käydä eri ihmisten luona. Ja mua jotenkin ihastuttaa se ihmisten erilaisuus ja aina on niin kuin erilaisia kohtaamisia. Ja tuntuu, että tämä on semmoinen ihmeellinen aarrekammio suorastaan tämä Soini ja tämä alue. Täällä on sellaisia suuremmoisia ihmisiä. Ja nyt kun mä mietin sitä, että mä oon vähän itsestänikin yllättynyt, että miten mä oon oikeasti, kun en mä oo semmoinen kyläluuta yleensä ollut, mutta nyt mä oon oikein. Mä joskus ihmettelin sitä, että jotkut tutki jotain noita luurankoja ja sitten ne niinku tunnisti, että tietyt luurangot, niin niiden täytyy olla pappeja, koska niiden siitä luista näkyy, että ne oli vähän tukevampia. Niin kuin näette, että kyllä tässä niin kuin mahakin sitten kasvaa tämmöisen kyläilyn seurauksena jonkin verran. Mutta mä oon miettinyt sitä, että noin 3 vuotta sitten Jumala teki mussa jotain sellaista työtä, mikä oli hyvin ratkaisevaa siihen, että mä on voinut olla valmis tämmöiseen. Se on ollut äärimmäisen siunaavaa niin kuin mulle itselle, mutta tietysti aina toivon, että myös nämä kohtaamiset on voinut jollakin lailla olla siunaukseksi myös muille. Mutta Jumala tavallaan auttoi mua, että mä osasin avata mun sisimmän. Ja mä oon tässä, niin kuin olette huomannut viimeisen muutaman puheeni aikana puhunut siitä avoimesta sisimmästä. Ja haluan taas puhua siitä. Jumala haluaa avata meidän sisintä, että se olisi auki niin, että me voitaisiin rakastaa. Se on nimittäin sillä tavalla, että jos sulla olisi kauppa ja sulla olisi siellä kaupassa valtavan paljon kaikenlaisia hyviä tuotteita, niin kuin vaikka S-marketti, sitten sä järjestelisit ne kaikki siellä hyllyllä hienosti ja sä tietäisit, että täällä on oikeastaan kaikki, mitä ihmiset tarvii, päivittäistavarat. Mutta sä jättäisit sen ulko-oven lukkoon ja sitten sä olisit siellä kaupan sisällä ja odottaisit, niin valitettavasti sä et saisi myytyä yhtään mitään. Eli suljetusta kaupasta on hankala myydä sitten, että oikeastaan ainut toivo on se, että joku uskaltaa murtautua sinne. Ja se on ihan sama asia, että joskus me ajatellaan, että me ollaan niitä, jotka rakastaa lähimmäisiä, niin kuin Raamattu on opettanut, mutta meidän sisin on oikeasti kuitenkin suljettu. Ja Jumala haluaa tehdä työtä, että me uskallettaisiin avata meidän sisin, että me sitten myös voitaisiin rakastaa. Ja kun mä ajattelen Jeesusta ristillä, niin mä näen Jeesuksessa sen, että hän oli avannut ihan oikeasti sydämensä niin kuin meille ihmisille. Se on jotenkin hämmästyttävää ajatella, että hän oli ainut persoona maan päälle, joka tiesi, mikä se ristin merkitys on. Hän kyllä yritti sitä sanoa opetuslapsille etukäteen, mutta kukaan niistä ei tajunnut. Kun me luetaan ylösnousemuskertomusta siitä, miten opetuslapset oli ihan pihalla, että miten Jeesus mukaan nyt yhtäkkiä nousee ylös, me tajutaan, että ne ei ollut tajunnut ollenkaan sitä, että miksi Jeesuksen pitää mennä ristille. Kukaan ihminen ei ymmärtänyt. Ja siitä huolimatta Jeesus vaan menee sinne ristille, suostuu siihen kärsimykseen. Ja siellä kun hän riippuu siellä ristillä, niin hänen sisin oli täysin auki, koska hän rakasti. Ja tuo rakkaus on niin valtavan turvallista. Ja jokainen meistä voidaan meidän omassa elämässä ihan nykypäivänä kohdata ja kokea tuota samaa turvallista rakkautta, joka pysyy semmoisena lämpöisenä ja kestävänä ja lujana. Eli Jeesuksen rakkaus on sellaista. Hän ei sulje sydäntä, että okei, nyt sä oot liian hankala, että mene muualle, että mä en halua olla sun kanssa tekemissä, vaan hänen sisimpänsä pysyy meille auki. Eli Jeesus on se kaikkein tärkein esimerkki. No mitä mä sitten tarkoitan sitä, että sillä, että sisin olisi suljettu, niin se, että meidän sisin on suljettu, niin se voi tarkoittaa sitä, että me oikeastaan vähän vältellään ihmisiä. Me vähän niin kuin toivotaan, että meidän ei tarvitse jutella tiettyjen ihmisten kanssa. Voi olla, että meillä silti on joitakin ihmisiä, joiden kanssa me ollaan jonkun verran tekemisissä. Tai jos me ollaan kohdattu tosi paljon niin kuin semmoista hylkäämistä ja ikävää kohtelua ihmisiltä, niin se voi vaikuttaa niin, että me suljetaan sisin niin, että me ei oikein haluta juuri kenenkään kanssa olla tekemisissä. Ja se on tosi ymmärrettävää. Mä en halua tänään niin kuin syyttävästi tätä sanoa. Se on ymmärrettävää, että me voidaan sulkea sisin silloin, kun meillä on ikäviä kokemuksia. Se voi aiheuttaa, tai se, että meillä on sisin suljettu, se voi tarkoittaa myös sitä, että meitä vähän pelottaa ja meitä jännittää kohdata ihmisiä. Me oikeastaan niin kuin halutaan kohdata ihmisiä, mutta se tuntuu pelottavalta ja jännittävältä.
Ja sekin voi olla vähän niin kuin merkki siitä, että sisin on pikkusen suljettu ja jotenkin miettii, että mitä tässä ihmissuhteessa tapahtuu. Ja yksi asia, mikä voi myös osoittaa sen, että meidän sisin on suljettu muilta ihmisiltä, niin meistä on saattanut tulla semmoisia, että me etsitään toisten ihmisten virheitä ja jotenkin meille hirveän selkeästi näkyy ne toisten ihmisten virheet. Ja se on vähän niin kuin harmillista. Että tuntuu, että niin kuin ne ensimmäiset asiat, kun jostakin ihmisestä puhutaan, niin ensimmäiset asiat, mitä tulee mieliin, niin ne virheet. Ja sekin on merkki siitä, että sisin on silloin suljettu. Ja nyt Jumala haluaisi avata meidän sisimmän. Ei meidän kannata ketään ihmistä opetella tuntemaan niiden virheiden kautta. Ne virheet on loppujen lopuksi vain pieni osa sen ihmisen niin kuin todellisuutta. Totta kai meissä jokaisessa on virheitä, mutta ei meidän kannata niiden virheiden kautta oppia tai yrittää tuntea niitä ihmisiä. Annetaan niiden virheiden olla vähän niin kuin siellä omassa arvossaan. Jumala haluaisi siis avata meidän sisintä. Ja mä pienen kertauksen, koska tämä on nyt vähän niin kuin jatko-osa viime sunnuntaista, niin mä puhuin Heemanista. Heeman oli sellainen ylistyksen johtaja, vähän niin kuin Vilma tänään, joka oli siellä Daavidin ja Salomon aikana johtamassa ylistystä. Siellä kerrotaan Heemanin lisäksi Aasafista ja Eetanista ja Jedutunista, jotka oli tärkeässä tämmöisessä ylistyksen johtotehtävässä. Heeman oli itse asiassa myös profeetta. Hänestä sanotaan, että hän oli kuninkaan profeetta. Ja Heeman on kirjoittanut tämän psalmin 88, ja siitä viimeksi jonkun verran puhuin. Ja ensimmäinen asia, minkä mä viimeksi otin tästä psalmista, oli se, että Heeman oli äärimmäisen rehellinen. Ja kun me luetaan sitä psalmia, niin me huomataan, että se oli siinä mielessä harvinainen psalmi, että on monessa muussakin psalmissa kyllä puhutaan kipeistä ja vaikeista asioista, mutta niissä myös löytyy jotain lohtua ja semmoista positiivisuutta, mutta tässä psalmissa ei löydy oikeastaan minkäänmoista positiivisuutta. Tämä on niin kuin pimeä ja synkkä loppuun asti, ja viimeiset sanat tässä psalmissa on, että pimeys on ainoa tuttavani. Ja se on äärimmäisen hyvä, että me opetellaan Jumala edessä sitä rehellisyyttä, ja joskus se voi olla jotain sellaista, mitä meidän oikeasti pitää niin kuin harjoitella, että me pikkuhiljaa niin kuin ymmärretään puhua Jumalalle, että nämä asiat mun sisintä painaa, eli saadaan olla Jumala edessä rehellisiä. Sen jälkeen me huomattiin tuossa psalmissa se, että Heemanin kipu oikeastaan johtui siitä, että hän koki olevansa yksin, ja hän koki, että hän oli inhottava muiden ihmisten silmissä. Ja me tultiin siinä semmoiseen tulokseen, että joka tapauksessa nykypäivänäkin ihmiset on meidän peilejä. Se, miten ihmiset kohtelee meitä, niin se vaikuttaa meihin jollakin tavalla. Ja vaikka me kuinka päätettäisiin, että ihmisten sanomiset ei meidän ei tarvitse niistä välittää, niin kuitenkaan meidän on tosi vaikea niin kuin luopua niistä, vaan ne saattaa siellä sisimmässä silti jollakin lailla painaa. Sitten me huomattiin myös sellainen asia, että Heeman oli tullut tämmöiseen lopputulokseen, että loppuviimein hän ei niin kuin syyttänyt itseään siitä yksinäisyydestä, vaan hän vähän niin kuin laittoi, että tämä on Jumala sun vastuulla. Koska Heeman oli ilmeisesti tajunnut, että Jumala oli luonut Heemanin, joten hänen äänensä kuulosti siltä, miltä se kuulosti, hän näytti siltä, miltä hän näytti, sen takia, että Jumala oli hänet luonut. Ja tämä on hyvä meidän jokaisen oppia, että jos joku hylkää meidät tai joku ei tykkää meistä, ja tietenkin että se, että me yritetään parhaamme ja halutaan tehdä oikein, siis ollaan totta kai vastuussa niin kuin niistä omista teoista, mutta siitä millaiseksi meidät on luotu, niin siitähän me ei olla vastuussa. Se on hyvä huomata se, että mä en voi muuttua joksikin toiseksi. Mutta nyt mä haluan lukea vielä tästä psalmista muutaman jakeen, eli semmoinen taustatieto tosiaan tästä psalmista, että tässä puhutaan aika vahvasti siitä yksinäisyydestä ja siitä kokemuksesta, että ihmiset on niin kuin hyljännyt ja Heeman koki olevansa inhottava ihmisten silmissä. Eli psalmi 88, Heeman sanoo siellä kakkosjakeessa: Herra Jumala, minun pelastajani, päivin ja öin minä huudan sinun edessäsi, tulkoon rukoukseni sinun eteesi, kallista korvasi huutoni puoleen. Ja sitten 14. jakeessa hän sanoo: mutta minä huudan sinun puoleesi, Herra, ja aamulla varhain tuon rukoukseni sinun eteesi. Ja
kun mä ajattelin tätä, niin mä tajusin, että tässä on jotain todella sykähdyttävää. Heeman oli päättänyt pysyä Jumalan edessä. Hän oli kokenut sitä hylkäämistä, ihmisten ikävää kohtelua, mutta hän oli itse asiassa päättänyt, että Jumala on se, joka sanoo viimeisen sanan. Ja se on nyt hyvä huomata, että joku ihminen saattaa sua arvostella, se saattaa halveksia sua, tai sua ei hyväksytä johonkin porukkaan, mutta sä voit mennä kaikkien näiden kokemusten kanssa Jumalan eteen ja niin kysyä Jumalalta, että millainen mä oikeasti oon. Ja anna Jumalan sanoa se viimeinen sana sinusta. Eli on hyvä, että me ollaan nöyriä sen edessä, mitä ihmiset meistä sanoo. Mä en tarkoita sitä, että me jotenkin, vaikka kuka mitä sanoisi, mä itse ajattelen näin, että vaikka joku sanoisi kuinka loukkaavasti mulle, niin mä en yritä sitä vaan pyyhkästä pois, että ei se haittaa. Vaan mä kuuntelen sen ja mä mietin, että onko siinä jotakin perää, vaikka se sanoisi sen kuinka inhottavasti. Mutta mä saan aina kaikkien näiden tämmöisten asioiden kanssa mennä ensiksi Jumala eteen ja pyytää Jumalalta, että valaise sä mua. Joku saattaa sanoa minulle, että esimerkiksi, että mä oon vähän tyhmä, koska mä en ole sen tyyppinen ihminen, joka pystyy semmoisia pikkutarkkoja tietoasioita hallittamaan. Esimerkiksi kun mä olin lukenut, meillä autossa oli vika, niin mä olin lukenut sen vikaselvityksen siitä, niin hetken päästä kun mä olin sen lukenut ja joku kysyi multa, että no mikä siinä autossa oli vika, niin en mä enää muistanut. Mä tiesin, että se ei toimi, mä tiesin, että se vuotaa polttoainetta, mutta tommoset pikkutarkat tiedot, ne ei vaan jää mun päähän. Se on totuus musta. Nyt joku sanoo mulle, että mä oon tyhmä. No, se tuntuu pahalta, mä menen Jumalan eteen. Ja sitten mä rupean Jumalalle puhumaan, että se tuntuu aika inhottavalta, kun mua sanottiin, että mä oon tyhmä. Niin silloin Jumala saattaa alkaa puhumaan mulle, että se on ihan totta, että sä et hallitte välttämättä, se ei ole sun tyyppistä, että sä hallitte niitä pikkutarkkoja asioita. Mutta sulla on tiettyjä omia vahvuuksia, sun ei tarvitse olla sellainen välttämättä. Tai kun me tästä ajettiin tuonne Joonatanin kanssa silloin pari viikkoa sitten tuonne Leivonmäkeen, sitten multa kysyttiin, että mitä reittiä te menitte, niin ei mulla ollut mitään käsitystä, minkä kunnan läpi me oltiin menty. Lähinnä se isot asiat pysyy mun päässä, että me lähdettiin Soinista ja mentiin Leivonmäen kansallispuistoon. Ja sama siinä autossa, että mulle lähinnä merkittää se, että konepeli alla, että toimiiko se vai eikö se toimi. Ne on niitä semmoisia suuria linjauksia, mitkä on mun mielestä tärkeitä. Eli mä saan olla semmoinen kuin mä oon, ja mun ei tarvitse loukkaantua siitä. Siinä on perää, kun joku sanoo, että mä oon tyhmä. Mä oon siinä mielessä tyhmä, että jotkut tietyt tietoasiat ei pysy mun päässä. Mutta mä oon sujut sen kanssa, ja mä saan olla sujut sen kanssa. Hei, Roomalaiskirjeen 12. luvussa ja siellä jakeessa 3 Paavali sanoo mun mielestä äärimmäisen viisaasti näin, että sen armon perusteella, joka on minulle annettu, sanon teille jokaiselle, älkää ajatelko itsestänne enempää kuin sopii, vaan ajatelkaa kohtuullisesti sen uskon määrän mukaan, jonka Jumala on kullekin antanut. Eli tämä on nyt se, mihinkä Jumala haluaa meitä ihan oikeasti johtaa. Nimittäin mä ajattelen niin, että me ollaan kaikki oikein mestareita tekemään semmoisia vääriä kuvitelmia itsestämme. Välillä me kuvitellaan itsestämme ihan liikoja. Siis mun tekisi mieli, justiin jos autostakin puhutaan, niin mä oon oppinut semmoisen sanan kuin etuakseliston alatukivarren pallonivelen suojakumi, koska se on semmoinen osa, mikä on mun tietääkseni mun autossa jos useinkin vaihdettu. Ja se kuulostaa aika viisaalta, eikö kuulostakin? Vaikea sana, pitkä sana. Ja mä yritän tällä luoda sitä tunnetta, että kyllä mä oikeasti tiedän autoista. Ja teille tulee hetkeksi semmoinen olo, että mutta se ei ole totta. Ja se on parempi, että mä oon siellä Jumalan edessä ja suostun nöyrästi siihen, että kuka mä ihan oikeasti oon. No tähän voi ottaa toisen vertauksen, että mä tiedän, että täällä Soinissakin on ollut semmoisia opettajia, työntekijänä, jotka osaa paljon viisaammin teologiaa opettaa. Ja mäkin olen oppinut sanoja dispensationalismi ja preterismi ja mitähän näitä vielä olisi, predestinaatio tai jotakin.
Ja se kuulostaa hetken aikaa, kun mä yritän muistaa näitä sanoja, niin se kuulostaa, mutta mä en ole yhtään sen tyyppinen. Vaikka mä oon lukenut Raamattua siis kymmeniä kertoja läpi ja tutkinut sitä ja ollut Raamattukoulussa, niin ne ei vaan jotenkin tartu. Musta ei saa semmoista niinku teologista opettajaa. Mutta sitten mä saan Jumala edessä niinku käsitellä sitä asiaa ja Jumala auttaa mua ymmärtämään, että mun ei tarvi olla sellainen. Tai mun ei tarvi olla niin kuin Arto Poo, vaikka mä kuinka yrittäisin, niin mä en osaa olla semmoinen palava evankelista. Mussa ei ole sitä samaa ominaisuutta. Mutta Jumala puhuu mulle siitä, että ei mun tarvi yrittää olla se joku, niin kuin se joku toinen. Niin kuin Paavalihan sanoo siellä korintolaiskirjeessä, että joku jalka voi sanoa, että koska minä en ole käsi, niin mä en kuulu ruumiiseen. Ja meillä helposti tulee semmoinen, että kun mä en ole samanlainen kuin tuo toinen, niin mä jotenkin en sovi tähän porukkaan. Mutta Jumala haluaa näyttää meille, että sä saat olla just semmoinen kuin sä oot. Mutta meillä voi olla myös, me voidaan ajatella itsestämme niin kuin liikoja, tai sitten me voidaan myös, joka on mun mielestä tosi yleistä helluntaipiireissä, että me ajatellaan, me nöyristellään niin kuin ihmisten edessä. Ja meillä jotenkin tuntuu, että meillä on niin kuin hyvin vahvasti sellaiset ajatukset Raamatussa, että me ollaan niin kuin pelkkää tomua, ja sitten jotenkin se syntisyys, me aina niin kuin sitä jotenkin oikein niin kuin, julistetaan uudestaan, että kuinka vajavaisia, kuinka syntisiä me ollaan, tai siellä kun ilmestyskirjassa puhutaan Laodikean seurakunnalle, niin sanotaan, että kuinka kurja ja köyhä sä oot. Ja se voi mennä vähän niin kuin ylitte. Ja kun me mennään tällä tavalla ylitte, niin mehän ei enää oikein osata ottaa edes vastuuta meidän elämästä, kun me aina niin kuin vähän piiloudutaan siihen nöyristelyn taakse. Ja jotenkin haluaisin niin kuin huomauttaa, että Jumala ei halua ajatella susta sillä tavalla, että sä oot vaan joku maan tomu. Se, että me sanotaan, että sä oot vaan maan tomu, niin se vaan kuvaa sitä, että meidän elämä ei ole niin kuin ikuista. Ja me ollaan niin kuin, tai Jumala on suuri ja tavallaan ollaan niin kuin riippuvaisia Jumalasta, mutta sen ei ole tarkoitus niin kuin osoittaa sitä, että me ollaan jotenkin niin kuin ihan semmoisia onnettomia. Ja jos meillä on tämmöinen niin kuin aliajattelu itsestämme, niin silloin me sen livulla vähän niin kuin paetaan jatkuvasti sitä vastuuta, mitä Jumala haluaisi meille antaa. Eli parempi on oppia tuntemaan itsensä sellaisena kuin ihan oikeasti sä oot. Ja nyt kun me saadaan olla siellä Jumala edessä, ja Jumala sanoo meistä sen viimeisen sanan, ja tavallaan niin kuin Jumala pudottaa, niin kuin mä nyt otan itteni esimerkiksi, ettei joku loukkaannut, pudottaa mua maanpinnalle, että mä en ole niin kuin se joku hieno teologiaopettaja, vaan mä oon erilainen. Niin silti Jumala haluaa, että me innostutaan siitä, ketä me ollaan, ja innostutaan niistä mahdollisuuksista, mitä meillä on. Eli hän ei pelkästään kerro sitä totuutta meille siitä, ketä me ollaan, vaan hän haluaa myös kannustaa ja innostaa, että me huomataan, että niillä sun ominaisuuksilla voi saada vaikka kuinka paljon aikaan. Sun ominaisuuksilla voidaan mennä eteenpäin ja voidaan palvella Jumalaa, ja se on ihanaa. Haluan nyt loppuun vielä Efesolaiskirjeestä lukea tämän ajatuksen, joka on ollut ehkä mun elämässä vähän niin kuin semmoinen käänteen tekevä jae 3. luvusta ja sieltä jakeesta 16, mitä Jumala haluaa meidän elämässä tehdä. Paavali sanoo siellä näin, että rukoilen, että hän henkensä kautta suuren kirkkautensa mukaisesti antaisi teidän sisäisen ihmisenne vahvistua voimassa. Siis antaisi teidän sisäisen ihmisenne vahvistua voimassa. Tämä on se, mitä Jumala haluaisi meissä tehdä. Ja sitten jos mä nyt en ajan voittamiseksi jatka mutta siellä puhutaan nimenomaan Jeesuksen rakkaudesta, joka on niin leveä, niin korkea, niin syvä. Ja me saadaan niin kuin juurtua siihen Jeesuksen rakkauteen. Ja tämän asian löytäminen, että Jeesuksen rakkaudessa mä saan niin kuin sisäisesti vahvistua, niin tämä auttoi mua löytämään semmoisen niin kuin kokemuksen, että mulla oli esimerkiksi yksi semmoinen ihmissuhde, joka oli semmoinen, että tämä toinen henkilö niin selvästi niin kuin tietyissä tilanteissa tarvitsi mua, mutta sitten hän kuitenkin niin kuin jotenkin lateli niitä loukkauksia koko ajan mulle.
Niin sitten jotenkin Jumala halusi opettaa mulle, että mä pystyn olla siinä, mä pystyn pitämään mun sisimmän auki. Mun ei tarvi niin kuin jotenkin säikähtää sitä, että sieltä tulee niitä loukkauksia, mutta sen ei tarvi niin kuin musertaa mua, koska mun turva ja mun rauha on siinä Jeesuksen rakkaudessa. Ja loppuviimein se kuka mä oon, niin se käsitellään mun ja Jumalan välisessä suhteessa niin kuin lopullisesti. Aamen.